Oikein paljon tervetuloa taas jälleen kerran uuden videon pariin. Tänään me mennään katsomaan vähän mun stream highlightteja. Miksi kukaan ei ole kertonut mulle tällaista? Tässä on vene. Ei oo kauan. Onko siellä joku ihminen? Enää tuolla autolla, tässä on jätkiä tässä alueella tiedossa. Nyt kyllä hittaa jo kovaa stormi. Saa nää kerkeekö ees. No mua on pakko tulla auto, en mä pääse. Et sä kyllä varmaan autollakaan kerkeet. No, ehkä voit kerätä nyt vaan nopeaa se autoon. Älä nyt rupee peruuttelemaan. Kaasupohja, älä nyt tietä ja aja nyt suoraan alueelle päin. Nyt. 13, 11, 7, 5. Ei! Eppä selvinny. Mun ruudussa olet kyllä Stormin toisella puolella jo ja meni yhtäkkiä 3 HP:stä 1 HP:seen, mutta OK fortti. Mä koitin ottaa Samun kantoon ja lähteä juoksemaan. Tai silleen mä olisin heittänyt sen pois. Jos jää. Niinkö? Jos olisi mahdollista. Älkää nyt kuolko pojat. Noniin, hieno hommeli. Päivän 4. peli ja ensimmäinen voitto. No kärry, mutta juu. Oi vitsi. Entä sun äijä? Yks on vaan hitti. Toi yks meni knoukkihiin. Tos alla on muutama, toi on lovi. Nice. Voi jumma. Yks knäkeissä. Knokissa. Yks knokki. Mitä? Ai se oli siellä. Otetaan laamaa tosta vedestä. Minkä? Laamaa ne? Mitä sä sanoit? Joo, tässä on laama. Nice! Toista putkea. Voi. Rip. Ah, tuolla. Mitä? Miten tuosta läpi voi ampua? Ampu jalkaan tyyli. Leif, jättää vaan kaveri. No niin. Näitä on kolme. Ei. Joo, kii. GG. No oota vaan, jiittäsit sä muut siitä. En mä ainakaan jiitänny sua sinne. Joo, jiittäsit. Ei se hivutti vaan. Ei, etteikö sä et jatka? Mitä tapahtuu? Hyppäsin ohi pädistä. Mä sain knokin susta. Mä sain susta knokin. Oi. Ei me kyllä pystytä. Oh no. En kuole. Vielä. Ei nyt kuolenkin. Iltsu, sun takana on 2. Aha. Joo. Niitä on 3 nyt jo. Tänne tulee niinku 3 tyyppiä, jotka ei oo niinku... Toi pistelee toi John Wick kaikki. Täällä on Knokki, Syyka, Kone... Mitä? 6 jätkää. Ja John Wick, Reva. Heitä Reva. Auratuuks. Mutta sitten kaikki muut Knokissa. Täällä on se 6 jätkää Knokissa. Aurat. Eli ei oo paljon tullut kuitenkaan pelattua, että enemmän sitä... Mikä levu sä GTS? En mä sitä mä oon aika vähän just pelannut, ehkä muutaman tunnin. Mikähän mä olin? Joku 18 tyyliin. Mulla on 788 tuntia pelattuna, mitä äkkiä kato. Nice. Tää yks koko ajan rakentaa mun eteen. Mitä tää yks tekee, tää koko ajan rakentaa mun eteen? Joo. Mitä sä teet? Tää kuka? Koko ajan rakensi mun eteen. No toi vetski. Se on aloittanut vasta. Ai aina sitten. Tässä meillä on lisätyyppejä. Joo, niinku mä sanoin, että mitä hän tekee. Mä sanoin, että älä rakenna sen eteen ja se rakensi kuitenkin jo. Niin. Onko tää ukkeli? Mikki, mä katoin paris päivässä sun kaikki videot. Varmasti. Mä katoin
Mä tuun sinne. Päivää siihen menee, että mä katoin sun kaikki videot. No siihen, mitähän siihen menis. Jos sä kattoisin niitä putkeen, niin siihen menis. Mä katoin niinku putkeen, niinku mua ajaa aina niinku video tässä mun toisen näytön päällä. Aina kun tuin pelaamaan, aina kun lopetin, niin oli vieläkin se sun video päällä. Siihen menis ainakin 2 päivää, jos sä kattoisit kaikki videot putkeen, että... Ei kyllä mä katoin niinku välillä jotain puuta. Tässä on tyyppejä. What? Eiku aa. Ampukaa sitä nyt vaan. Hyvä mitti! Kuka se ees tappo? En tii. Nice. En sano kakkasanaa. Kelpi, älä yllytä mua. Monta siellä on? Joo, heitä tuo... Mitä sä teet? Heitä! Älä mun päälle heitä niitä! Rona jumala! Älä viitti, et sä just väistit! Juntti! Juntti kuoli! Toinen juntti kuoli! Hyvä. Ja botteja tulee lisäksi. Mä otan kyllä nyt tästä nice. Vähän se snipua mua. Mulla on koko ajan toista riimi tossa noin. Missä sulla on se? Onks sun 2 näyttöä? Onks sun 6 näyttöä? Onks sun 50 näyttöä? Ai mulla. No yksi näistä on oikee. Yksi näyttö on oikee? Ja 2 on peikkee. Ei kun yksi näistä on oikee. Mulla on 5 näyttöä. Miten ne? Mihin lähdetään? Tukskyyti. En mä uskalla. Ja lähetäkö vähän kaupungin kruisailee? Älä räjäytä meidän. Itse asiassa mennäänpä kävelle. Joo, mä muistan tän reitin kyllä. No ne. Sä oot yksin siinä autossa, se tajunnut. Hyppää ihan just pois. Hyppää nyt pois. Hyppää, se räjähtää se paska. Mikä räjähtää? En mä oo missään autossa. Hei, feikki pakpa. Hää, feikki pakka? Pakka? En mä osaa sanoa pakka. Pakka, pappa, pappa. Feikki pappa. Feikki pappa. Sillä on lakon kuva tossa. Ei se oo vaikea sanoa pakpa. Pakpa. Kiitos kun katsoit videon tänne asti. Muistan tykätä videosta, laittaa kanavan tilauksen, jos te ois sitä vielä tehny. Se ois tältä kertaa. Moi moi.